löytyy. Okei. Au. Se on kiva, kun on loma, mutta se on ärsyttävää, kun on välillä loma, kun ei mitään tekemistä, eikä ole ketään kaveria. Mä menen tekemään aamupalaa. Tässä mä ottaisin. Mä voisin tänään ottaa ei kun en mä osaa päättää. Hups. Hups, popparit tippus. Mä tarvitsen viedä ne takaisin. Koska mulla ei lupa syödä niitä tänään. Tai no, joo, vois mulla olla lupa, mut ei sillä tavalla. Missäs ne omenat? Mä otan tosta noi omenat. Eiku, en mä saa päättää. No, mä otan tuota ton mukin. Ja sitten mitäs pakastimessa on tai kaapissa on? En saa sitä auki. Ei täällä ole mitään muuta kuin jotain kalaa ja jotain sellaista. Ei mua kiinnosta mitään kalaa. Mä laitan sen kiinni. Oi, tuossa muki. Mä otan nyt vaikka täältä ton luun. Se on ihan pakko. Se tulee tähän. Tämä. En mä ota tuttipulloa. No niin. Sitten sieltä se. Mahdu siihen, please, jep. No niin, ja sitten voin syömään. Mä söin kyllä tässä. Jostain syystä. Sinut otetaan. Aha, se tippuu. Pitää jättää lillalle tai tipulle tilaa. Minä menen tänne. Niin. Aus, vetä. Mä tänne ylös. Mitä? Tänne. Joo, moi. Moi. Tulisitko sä aamupalalle? Joo. Mitä sä haluat? Mä otan sulle mukin. Sä saat nyt ton. Mä meinaan kaataa täällä tyhmää. Näin. Mitä sä otat, Tipu? Mä otan tänne. Okei. Ota se sieltä. Ouch. Mä syön. Syö rauhasta. Mä menen nyt. Joo. Joo. Tässä mä katon. Mä voisin katsoa vaikka telkkuu. Ei oo muutakaan tekemistä. Kaukkari on tossa. Ainahan se on siinä. Miksi mä saa sitä? Voi ihan kamalaa. Sitten otetaan se tuohon ja nyt katsotaan vaikka Foxia. Ämmi. Mä katson tenkkaaliin. Joo, tuu vaan kattoo. Tuu mun viereen. Vaiks tohon. Tähän. No on sekin ihan hyvä paikka. Ai. Ei tätä Fox. Me katsotaan sitä just. Ei tätä. Tosi kiva. Au. Miksi mä kaadun koko ajan? Mä menen.
Hei, plasti. Moi. Moi. Anja, hei sisko. Niin? Au. Onko niin se koe tänään? Varmaankin, en mä ihan varma. Eikö meillä ole Hei, meillä on koulupäivä. Mä unohdin sen kokonaan. Hei, vauva. Ja sit pukee. Tietysti. Eiks nyt ole talvi? Jep. Mä oon tyhmä. Miksi mä oon niin idiootti, että mä en taju, että on nyt talvi? Oikeesti. Joo, tulen. Sori. Tullaan. Mennään. Ovi, aukea. Oho, sun ei pitänyt kyllä kaatua. No, otetaan nää 2 tästä nää huivia. Ei ehkä muuta. No, otetaan sitten sullekin. Mulla on pikkuhuivi. Sulla ei ole pikkuhuivi, mutta sulla on aika samanlainen kuin muilla. Hetkonen. Mä teette. Tossa. Miksi tää tippuu koko ajan? Sitten kaapit vaan kiinni. Nostan tätä koko päivän tässä. Ihan oikeesti. Mulla on vielä huomenna mulla on huomenna synttärit. Mun täytyy saada jotenkin mun päälle. Mennään. Eikö se ole vielä sitä päällä vai? Ei tänne vähän. Joo, mä tuun. Mennään. Tää pitäisi olla Anniksi. Miksi tää pitäisi olla muut? No mennään nyt. Mun huivi aukee. No, ei saa nyt väliin. Tuu. Mennään. Hei, mennään sisälle. Kello ei ole vielä edes soinut. Nyt saa mennä sisälle. Mä tuun tähän sun kanssa. Mä annan tämä. Ollaan me vaiks. Mä voin olla tässä. Hei, meidän pitää olla yksitellen. Ai niin, meillä on se koe. Pitää olla yksitellen. Tytöt, mitä teidän pitää olla yksitellen? Noin. Minä jaan teille koepaperi. Teillä on koe. Jätän apuope. Niin, apuope voi jakaa ne. Okei. Jaan kaikille kynät. Siinä. Ja te 2. Ei minä osaa pistää täällä. Ei osaa. Ei se haittaa. Kaikki kyllä osaavat. Jätä ne välistä, joita et osaa. Ja tää oppi kaikki uutta pitää. Minä. Sinä voit mennä auttamaan häntä sinne. Joo. Te voitte mennä sinne käytävälle. Joo, minä menen tänne. No niin. Tulkaa sitten tänne, kun olette tehneet sen. Minä osa. Minä tehnyt. Kiitoksia. Voit värittää tai piirtää tai jotain tehdä, mitä haluat. Tai voit vaikka värittää. Mä väritän. Kiitos. Kiitoksia. Ole hyvä. Jep. Mä väitty. Joo. Jos sinä voit... Minä on tää. Eikö mä? Minä. No, olkoot sinä sitten. No niin, sinä voit sitten emppu... Pikki meni jonon perälle, mutta... Sinä voit sitten emppu vaikka... Oi, oletko tullut kipeäksi? Joo. Voit mennä sitten kotiin. Ei tämmöinen hääkali. No. Olkoon, menin sitten lääkäriin. Tämä on tipä.
Mennään jonoon. Au! Ei minä osaa. Kaikki jonoon. Tipu, menet jonon viimeiseksi. Kiitos paperista. Mennä seuraavalle. Kiitoksia. Ja toi Heikki yski. Mä tulin valaopeen. Heikin valaopeen. Ei vielä. Sinne Ja sitten. tää tuli tipeä. No, Ei tuli. tuuks mä tähän? Jep. Sitten tipu. Ei ohitella. Ja Tässä. Sitten kiitos. ei minä toi. Kiitos. Kiitos. Mene siihen. Mene tähän. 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 No niin. Te kaikki tiedätte, mitä tehdään. Miten on matikan tuntia ei kun äidinkielen tuntia, anteeksi. Ei kun hetkonen. Joo, matikan, ei kun äidinkielen. Tehkää äidinkieltä sivua 22. Ei minä ei höytä. Tuossa. Alapas tekemään. En mä osaa. Mitä? En mä osaa laskea. Yhteen. Tässä ei tarvitse laskea. Okei. Okei. Ape. Minun pitää nyt mennä. Hei, mitä? Sitä vaan, että mulla on se hammas tai se lääkärijuttu, niin mun pitäisi lähteä mun täytyy olla varttia yli siellä lääkärissä, varttia yli 11 tai 10 oikein, tai no puoli 11. Niin, voinko mä siirtyä sen jälkeen kouluun, koska se on jotain 12 ja ne loppuu vasta 2 koulu. Voit tietenkin. Koulu loppui. Hei hei oppilaat. Minä tulin tipeen. Hei hei. Mä katsoin tuti. Milla? Menkää sinne vielä paikoille. Ne kuiskaan nimenä. Ellen. Sara. Atsiu. Atsiu. Liina. Hertta. Pinkki. Tipu. Atsiu. Atsiu. No niin, saatte lähteä. Ja tää on Hei hei. Ja tää on valaope. Hei hei. Okei, hei hei.